Gnostilaisuudeksi on sanottu erilaisia aatesuuntauksia ja esoteerisia opetuksia, joille kaikilla on ollut yhteistä pyrkimys kohti valoa, eli henkinen kehittyminen. Meidän tuntemamme gnostilainen uskonto kehittyi suurin piirtein samoihin aikoihin kuin kristinuskokin. Ja gnostilaisuus olikin pitkään kristinuskon pahin kilpailija. Mutta 300-luvulla kristinuskosta tehtiin Rooman valtakunnan virallinen uskonto ja kirkko julisti gnostilaisuuden harhaopiksi. Uusgnostilaisuus rantautui Suomeen 2000-luvun alussa. Silloin perustettiin gnostilainen seura ry. Sen esikuvina oli muualla maailmalla toimivia gnostilaisia yhteisöjä. Sääntöjensä mukaan gnostilaisen seuran tarkoituksena on vaalia gnostilaista hengen perintöä. Käytännössä se tarkoittaa, että me levitämme tietoa gnostilaisuudesta ja luomme edellytyksiä gnostilaisen uskonnon harjoittamiselle. Ja lisäksi me ohjaamme meidän jäseniämme sisäiseen eheyteen, lähimmäisen rakkauteen ja suvaitsevaisuuteen. Ruusuristihän ilmoittaa ohjelmapykälissään tai ohjelmajulistuksessaan, että se lukeutuu 1875 Helena Petrovna Blavatskin alulle panemaan teosofiseen liikkeeseen. Ruusuristi sitten taas on perustettu 1920 Pekka Ervastin toimesta. No, Pekka Ervast, joka eli siis syntyi 1875 ja kuoli 1934, niin hän oli lapsesta lähtien hyvin poikkeuksellinen henkilö. Ervast sitten jo hyvin nuorena poikana jo itse asiassa lukioaikana tutustui näihin teosofisiin kirjoituksiin ja tuntui, että niistä hän saa niin kuin vastauksia niihin elämän kysymyksiin, mitä hänelle oli syntynyt. Ja niin kuin sanoin jo tuossa aikaisemmin mainitsin, niin hän lähti heti tähän teosofiseen liikkeeseen mukaan niin kuin oli tavallaan jo mukana synnyttämässä sitä Suomeen. Että me halutaan omalta osaltamme julistaa tätä teosofista sanomaa, mutta sitten Pekka Ervastilla oli oma, voisi sanoa hyvin tämmöinen kristologinen painotus tässä teosofisessa kentässä. Hän noudatti niin kuin Blavatskin ohjetta, että jokaisen teosofin tulisi myös ottaa huomioon, että mihin maahan hän on syntynyt ja minkä uskonnon pariin ja pyrkiä sitten puhdistamaan tätä uskontoa ja myös perehtymään mahdollisesti siihen uskontoon, mitä siellä ennen kristinuskoa on ollut. Suomessahan tietysti oltiin kristinuskon piirissä ja sen vuoksi Ervastin koko kirjallinen tuotanto ja painotus lähti enemmän tähän niin sanottuun esoteeriseen kristinuskoon. No joo, historiallisesti kristosofia on alkanut 1940 juhannuksena ruusuristista erottamisen jälkeen, niin kuin sillä lailla muutamia henkilöitä erotettiin ruusuristista ja sitten siinä tapahtui semmoinen erkaantuminen. Ja sitten syntyi tämmöinen Pekka Ervastin Kantusliitto-niminen yhteisö ja myöhemmin se sai sitten nimekseen Kristosofia. Pekka Ervastin kuoleman jälkeen J.R. Hannula alkoi esittämään Pekka Ervastia tämmöisenä suurena opettajana, joka on perustanut uskonnon, ja sitä ei sitten taas tuolla ruusuristissa oikein katsottu hyvällä. No joo, voisi sanoa, että lyhyesti, että se on edistää tämmöistä luomisen päämäärän saavuttamista, joka tapahtuu sitten niin kuin henkisen kehityksen kautta, ja meidän työstä paljon on sitten puhumista tästä asiasta. Ja tämä kristosofia, jos sen suomentaa siis kristusviisaus niin kuin tavallaan, niin se on tavallaan se, voi sanoa semmoinen ilmoitus, missä niin kuin tämä luomisen päämäärä on täydellisemmin kuvattu ja tavallaan ne keinot
tavallaan miten ne voidaan tähän päämäärään päästä. Esko Jalkanen Luonnonvoimat-yhdistys perustettiin 1996 ja rekisteröitiin seuraavana vuonna. Hän oli suuri luonnonystävä ja luonnontutkija ja metsä oli hänelle kaikki kaikessa. Ja ennen kuin hän ryhtyi kauppapuutarhuriksi, niin hän luonnon kautta löysi näitä suuria ikuisia viisauksia ja sen kautta sitten alkoivat nämä asiat saada syvempiä vaikutuksia ja näitä hän sitten vuosien saatossa 30 vuoden aikana keräsi näitä havaintoja ja tutkimuksia ja niitä tuli aikanaan 1500 kappaletta ja siinä oli jo tarpeeksi sitten perustaa yhdistystä, kun löytyy sitten ihmisille erilaisia toimintaohjeita, miten he itse löytäisivät luonnon salaperäiset voimat ja pääsisivät sitten tähän luonnon suureen yhteyteen mukaan ja toteuttamaan sielunsa suurinta tehtävää. No, Esko Jalkanen Luonnonvoimat-yhdistyksen tarkoitus on juuri viedä eteenpäin tätä Esko Jalkasen valtavaa elämäntyötä ja kunnioittaa luontoa ja ottaen huomioon ihmisen henkisenä kokonaisuutena. No, nimi teosofia tulee kreikan kielen sanoista teos, eli Jumala, ja sofia, eli viisaus. Ja se tarkoittaa jumalallista viisautta. Teosofinen seura on kansainvälinen järjestö ja maailmanlaajuinen yhteisö, jonka jäsenet ovat kiinnostuneita ihmisyyden ja olemassaolon suurista kysymyksistä. Ja Helena Blavatsky, Henry Olcott, William Judge ja ryhmä muita samankaltaisista asioista kiinnostuneita perustivat seuran vuonna 1875 New Yorkissa. No, Helena Petrovna Blavatsky, omaa sukua von Hahn, oli venäläinen aatelisnainen, joka syntyi vuonna 1831 Jekaterinoslavissa, joka on nykyinen Dniepropetrovsk Ukrainassa. Ja häntä on sanottu suurimmaksi esoteerikoksi länsimaisen sivistyksen historiassa. Ja suomenkielinen teosofinen toiminta alkoi varsinaisesti vuonna 1901. Ja lopulta monien vaiheiden ja hankaluuksien jälkeen Suomen sisäisten olosuhteiden helpotuttua perustettiin teosofinen seura tai teosofisen seuran suomalainen osasto 17. marraskuuta 1907. Teosofisen seuran tarkoitus tulee esille sen 3 ohjelmakohdassa. Niistä ensimmäisenä on edistää ihmiskunnan ykseyttä eli veljeyttä huolimatta rodun, uskon, tunnustuksen, sukupuolen, yhteiskuntaluokan tai ihonvärin eroista. Sitten toisena antaa virikkeitä vertailevan uskontotieteen, filosofian ja luonnontieteiden tutkimukseen. Ja 3. tutkia luonnon selvittämättömiä lakeja ja ihmisessä piileviä voimia. Rosielin tähti on tämmöinen teosofis-okkulttinen seura, joka on perustettu Virroilla 2006. Tarkoitus on yhdistää tämmöisiä erilaisia tai vastakkaisia esoteriamuotoja saman katon alle. Azazelin tahti on seuraa veljeskuntaa, joka tähtää oikean ja vasemman käden tien yhdistämiseen. Ja oikea ja vasemman käden tie on tämmöisiä okkulttisia koulukuntia, jossa vasemman käden tie tähtää enemmän tämmöiseen yksilölliseen kasvuun ja sitten oikean käden tie enemmän yhteisön hyväksi tekevään työhön. Azazelin tahti painottaa erityisesti saatanan arkkityyppiä okkulttisessa kehityksessä. Mun tarkoitus on juuri toi mainittu teiden yhdistäminen, koska erityisesti tällä vasemman käden tie, se on tavallaan niin väärin ymmärretty nykymaailmassa, että se yhdistetään pahuuteen ja tämmöiseen eettisesti vääriin tekoihin. Niin sen takia me on haluttu yhdistää se siihen oikean käden tien eettisyyteen ja tavallaan työhön, joka toimii kaikkien olemassa olevien olentojen hyväksi. Jeesus oli suuri opettaja ja valon lähettiläs, ei Jumala. Ristiinnaulitseminen ja ihmeet ymmärretään vertauskuvallisesti. Jeesus ei syntynyt neitseellisesti, eikä hän sovittanut ristin kuolemallaan maailman syntejä.
se on jokaisen tehtävä itse. Me ymmärrämme, että Jumala on kaikkeuden mieli ja kosminen tietoisuus vailla persoonallista hahmoa. Jumalan vertauskuvallisia ilmenemismuotoja ovat viisaus, voima ja rakkaus. Ruusuristiläisyyden keskeinen opetus on se, että ihmisten tulisi seurata Jeesuksen vuorisaarnassa antamia opetuksia. Että se on se turvallinen henkinen tie niin kuin todelliseen uudesti syntymiseen ja valaistumiseen ja henkisen kehityksen tienä niin kuin turvallinen, että meidän ei pitäisi pyrkiä mihinkään niin kuin henkimaailman yhteyteen eikä mitään sellaista, vaan ennen kaikkea tämä eettisen itsekasvatuksen tie on se turvallinen tie, mitä Ervast sanoi, että se on niin kuin annettu nykyajalle. No Jeesushan on, kristinusko tietyllä tavalla on meille tärkeää sillä tavalla, että noin historiallisesti voi sanoa, että Pekka Ervastin työ on Jeesuksen työn jatke niin kuin sillä tavalla. Ja hän on esittänyt Jeesuksen elämää ja hänen työtään monelta tavalta. No jos ajattelee sitä sillä tavalla, että tätä Jumalakysymystä, no totta kai Jeesus Nasaretilainen oli ihminen. Hän syntyi, hän oli isä ja äiti, eikä hän varmaan mitenkään neitsestä syntynyt kirjaimellisesti, vaan ihmisenä, ja hänellä oli fyysillinen ruumis ja samanlainen ehkä jollain lailla tajuntapuoli kuin kaikillakin ihmisillä. Tietysti sisältö on voinut olla erilainen. Mutta mikä hänessä oli erikoista, oli just tämä henkipuoli, että hänen tajuntansa sitten tavallaan laajentui tänne hengen puolelle, saavuttaen niin justiin tämän hengen tason, jota kutsutaan Kristukseksi. Ja hän tuli siitä tietoiseksi. Ja silloin hän pystyi tietysti antaa tämän opetuksensa tästä Kristuksesta, Kristustasosta, moraalista, mikä siihen niin kuin tavallaan millä sitä kuvataan, ja myöskin toteuttamaan tämän Kristusmallin sitten omassa elämässään. Pekka Ervast määrittelee jumaluutta myös niin, että Jumalaa ei voi järjellä ymmärtää, mutta sen voi kokea. Ja kokemustahan ei voi antaa toiselle. Siitä voidaan antaa teoreettisia selityksiä, mutta ne ei koskaan ole, ne on enemmän tai vähemmän vertauskuvaa. Että yleensäkin henkisistä asioista puhuminen, tietyistä asioista aivan samalla tavalla kuin aikaisemmin, että kuka tai mikä on Kristus, niin ne on aika vaikeita asioita sit eksaktisti määritellä. Samoin mä kokisin, että jumaluus on joku luomisen takana oleva perusvoima. Hänessä me elämme, olemme ja liikumme, mutta eikä kukaan eikä mikään ole erossa tästä Jumalasta hetkeäkään, mutta me emme ole siitä tietoisia. Ja voisi sanoa, että henkisen kasvun ideahan on se, että me tullaan tietoiseksi tästä jumaluudesta, tästä ykseydestä, mikä tässä maailmankaikkeudessa vallitsee. Ja sitten kaikki mystikot, tietäjät ja kaikki sanoo, että mikä on se kokemus tästä jumaluudesta, niin se on rakkaus. Tavallaan tämä Jumala-käsite, niin kuin sillä lailla, niin sitähän on monenlaisia, sitä voidaan ajatella monella tavalla. Se, että on enemmän kuin ihminen, niin se on niin kuin tavallaan Jumala. Ja siinä mielessä justiin niin kuin jo Jeesuskin oli Jumala, että hän oli kehittynyt enemmäksi kuin tavallinen ihminen. Ja sitten tämä isä tavallaan edusti ehkä tätä tämmöistä jumaluutta siinä mielessä, että hän on niin kuin tavallaan tämmöinen tietoinen tästä aurinkokunnan luomisesta niin kuin sillä lailla, ja nimenomaan synnyttänyt tämän Kristusosan, voi sanoa tämmöisen täydellisyyskuvan, mihinkä tässä aurinkokunnassa pyritään. Eli Jumalan käsite on hyvin valtava ja laaja käsite.
Ja oppi-isämme Esko Jalkasen opetusten perusteella niin lähdemme luonnosta etsimään näitä luonto- ja ihmistä suurempia voimia. Ja annamme jokaiselle kurssilaiselle vapauden edustaa mitä uskontokuntaa tahansa tai mitä ajatusmaailmaa. Ja luonnon avulla hän löytää suuremman yhteyden itseensä ja siihen luojaan tai korkeampaan voimaan, rakkauteen, ylisieluun. Tällä on hyvin monia erilaisia merkityksiä. Emme suoranaisesti halua ketään opettaa Jumala-asiaan, vaan jokaiselle jätämme tämän oman mahdollisuuden löytää tämä suurempi voima. Jumala on kaikkialle ulottuva tai kaikkiallinen rajaton prinsiippi. Ja me voimme kutsua niin sanotusti taivaan isäksi sitä jumalallista olemusta, jonka me tunnemme sisässämme tai sydämessämme ja henkisessä tietoisuudessamme. Eli kyseessä ei ole mikään personoitu ihmisen kaltainen Jumala. Azazelin tähden konseptissa saatana edustaa niin tämän olevaisen näkyvän maailman Herraa. Ja tämä perinteinen niin kristiuskosta muun muassa tuttu näkemys siitä, että saatana on niin arkkityyppi kaikelle tämmöiselle niin pahalle ja vahingolliselle toiminnalle, niin Aateen kontekstissa jo siinä vaiheessa, kun jäsen pyrkii seuraan, niin jos pystyy hyväksymään sen, että tämmöisellä arkkityypillä, johon normaalisti yhdistetään näin paljon negatiivisia ominaisuuksia, olisi mahdollista olla myös vastakkaisia ominaisuuksia, niin siinä hän osoittaa sitten tämmöistä suuremman kokonaisuuden käsittämisen kykyä. Mä näen Jumalan absoluuttisena jumaluutena. Sillä ei ole mitään muotoa eikä hahmoa, mistä ei voi mitenkään käsittää. Mutta sitten tietysti on niin sanottuja jumalahahmoja, jotka on enemmän sitten tämmöisiä arkkityyppisiä. Eli eri olemuspuolia sitä muodottomasta. Niin kuin vaikka tämä mainittu Lucifer. Saatana on ehkä enemmän niin kuin arkkityyppinen toiseus. Kaikki kielletty, vihattu, pelätty. Se, mikä on suljettu ulkopuolelle. Ja sen takia saatanan arkkityyppi on olennainen okkultismissa, koska okkultismi tähtää kokonaisvaltaiseen kehittymiseen. Ja saatana juuri esiin tuo tavallaan ne ongelmat, mitä ihmisyydessä on meidän nähtäväksi. Mutta se ei tarkoita tavallaan mitään pahuuden palvontaa, vaan se on ikään kuin vaan haaste, äärimmäinen toiseus. Se, mitä me ei haluttaisi olla, mutta mitä me kuitenkin pohjimmiltamme ollaan. Ja Lucifer on ehkä enemmän tämmöinen tietoisuuden kipuna kautta liekki, niin kuin kreikkalaiset tarut Prometeuksesta vaikka kertoo. Tuli, joka varastettiin jumalilta ja tämän tyyppinen. Myös niin kuin tavallaan semmoinen kauneuden ja totuuden taju. Luciferhan liitetään usein planeetta Venukseen, eli aamutähteen. Uusgnostilaisuuden korkein etiikan laki on rakkaus. Ihmisen tulee elää niin kuin Jeesus ja Buddha ovat opettaneet. Eli teet muille vain sitä, mitä toivot muiden tekevän sinulle. Voi sanoa, että Jeesuskin sanoi tietyllä tavalla oppilaille, että olkaa täydelliset, kuten taivaallinen isänne on. Että ydin hänen opetuksissaan on se, joka kuvaa tavallaan Kristushenkeä, sen laatu, ja se on just nimenomaan se moraali. Se kuvaa tavallaan, että miten ihmisen tulee elää. Ja tavallaan se moraali, jos sitä erittelee sen arvoja, mitä arvoja siihen on valittu ja missä suhteessa on, tavallaan siinä on määritelty se laatu, mitä on se Kristuselämä. Ja tietenkään niin sillä tavalla tämän päämäärän saavuttaminen, niin ei se tapahdu yhden ihmiselämän aikana, vaan se on monen ihmiselämän aikana. Ja silloin tarvitaan totta kai jälleen syntymistä. Kaiken elämän kunnioittaminen on tärkeää ja veljen tai sisaren auttaminen. Eli pyrimme tukemaan niin ihmisiä kuin eläimiä, että he jaksaisivat tämän erittäin vaativan ihmiselon polunkin kulkea loppuun asti. Ja eettiset asiat ovat siten hyvin keskeisiä meidän toiminnassamme.
Etiikka eli siveysoppi on teosofian sielu. Etiikka on synonyymi henkisyydelle, koska ilman etiikkaa ei voida puhua henkisestä elämästä. Eri uskonnollisten ja filosofisten järjestelmien esiin tuomien eettisten periaatteiden, kuten elämän kunnioittamisen eli väkivallattomuuden, rehellisyyden ja kohtuullisuuden toteuttaminen ajatuksissamme, puheessamme ja toiminnassamme muodostaa vahvan perustan henkiselle elämälle. Pyritään olemaan mahdollisimman rehellisiä ja totuudellisia. Et jos me valehellaan tai johdetaan muita harhaan, niin tavallaan samalla me johdetaan myös itteemme harhaan. Ihmisen elämän tarkoituksena on pyrkiä kohti valoa, eli kehittyä henkisesti korkeammalle tasolle, tekemällä hyviä töitä ja välttämällä pahuutta. Päämääränä on saavuttaa gnoosis, eli tietoisuus siitä, että ihmisen sisimmässä on jumalallisen valon kipinä. Me Ruusuristissa uskotaan, että ihminen on jälleen syntyvä henkinen olento ja saanut syntynsä Jumalasta ja käy tätä jälleen syntymisen koulua tullakseen täydelliseksi. Ja se täydellisyys on määritelty Vuorisaarnassa, jossa Jeesus sanoo, että olkaa täydelliset niin kuin teidän taivaallinen isänne on. Elikkä se Jumalan kuva, joka meissä on, sen pitäisi ilmetä täydellisesti meissä. Voi sanoa, että ilmennyt elämä kehittyy ja se koostuu kehittyvistä olennoista ja kehittyvistä olennoista. Ja tässä kehityksessä tavallaan näissä olennoissa voidaan nähdä nämä kaksi puolta, tajunta ja muoto, tai voi sanoa, että se tajunta koostuu siitä persoonallisesta tajunnasta, tarkoittaa ajatusmaailmaa ja tunnemaailmaa, ja sitten se tiedostamaton henkipuoli. Ja tavallaan se päämäärä kuuluu just tavallaan tänne henke. Se on siellä hengen tasoilla se päämäärä. Ja kehitys on sitä, että meidän persoonallinen tietoisuustajunta tavallaan laajenee sinne henkeen päin. Voidaan sanoa jo yleisellä tasolla, että tähän meiltä menee varmasti ainakin aina tämä yksi elämä, että saamme näin suuriin kysymyksiin vastauksia. Ja ennemmin ja myöhemmin kaikki ne, jotka uskovat jälleen syntymiseen, niin vuosien saatossa ja voimme puhua eri ihmiselämien saatossa sitten pikkuhiljaa alamme lähestyä sitä totuutta ja näitä suuria asioita. Elämän voidaan sanoa olevan kehityskenttä, joka mahdollistaa kehityksen eli evoluution kokemusten kautta. Se sisältää sekä fyysisen evoluution että tietoisuuden kehittymisen eli avautumisen. Tästä seuraa ymmärrys ja kokemus elämän ykseydestä, mikä saa aikaan viisaan, tasapainoisen ja myötätuntoisen toiminnan. Jokainen meistä on yksilöllinen aspekti yhdestä ja samasta henkisestä lähteestä, johon vähitellen olemme palaamassa. Ja tämä tapahtuu monien elämien kuluessa. Ihminen tiedostaa enemmän tavallaan niitä ongelmakohtia, mitä ihmisyyteen liittyy. Ja päämäärä on myös ihan silkka kärsimyksen vähentäminen tässä maailmassa, koska tässä maailmassa tapahtuu jatkuvasti niin hirveitä asioita. Ja just nimenomaan se eettisyys on siinä se avain, että vähennetään sitä yleistä kärsimystä.
Ja samalla toisaalta nimenomaan tämä tiedostaminen, että kasvetaan tavallaan ihan niin kuin voimassa ja tiedossa. Koska yksin se niin kuin pelkkä rakkaus tai myötätuntokaan ei riitä. Vaan tavallaan se, ne molemmat yhdessä. Kuolema on siirtyminen toiseen ulottuvuuteen. Kuolema ei ole loppu, vaan uuden elämän alku. Sielu on ihmisen tosiolemus. Se on yksilöllinen ja kuolematon. Sen koti on valon maailmassa, josta se on virrannut ihmislapseen ennen tämän syntymää. Ihmisen kuoltua sielu palaa takaisin valon maailmaan, jossa on sen todellinen koti. Siellä ihmiselämän hyvät ja pahat puolet punnitaan. Jos hyviä tekoja ei ole ollut tarpeeksi, sielu joutuu syntymään uudelleen johonkin toiseen ihmiskehoon. Me uskomme siis jälleen syntymiseen. Se, että me ei uskota, että kuolema on olemassakaan. Että se on vaan elämä, kaikki on elämää. Elämä saa vaan eri muodon, että fyysinen keho kuolee ja sen jälkeen tapahtuu eetteriruumiin kuolema, astraaliruumiin kuolema ja niin edelleen, ja ihminen lopulta siirtyy henkiseen maailmaan, taivasmaailmaan erilaisten puhdistustilojen kautta. Eli voi sanoa, että kuoleman jälkeinen elämä on ensin sitä puhdistautumista, kaikesta siitä itsekyydestä, himoista, haluista, pahasta ja kaikesta semmoisesta turhasta. Ja kun tämä on tapahtunut, sitä voi sanoa, että se on vähän niin kuin kiirastuli, että se on enemmän tai vähemmän kärsimystä aina tämä luopuminen sitten ja puhdistautuminen. Ellei ole osannut tehdä sitä jo eläessään, niin sitten ei tarvitse enää kuoleman jälkeen käydä tätä vaihetta läpi, vaan voi siirtyä suoraan taivasmaailmaan, josta sanotaan, että se on iloa, onnea ja autuutta. Mutta se on niin kuin taivaallinen lepo tämän maanpäällisen elämän jälkeen. No joo, tässä maailmassahan on monenlaisia vuorotteluja. On yö ja päivä ja uni ja valvetila ja sitten on tämä kuolema ja elämä. Ja nyt jos toisaalta ajatellaan kehitystä, niin siinä on tavallaan myös kaksi puolta sillä tavalla. Se on muuttumista sillä tavalla, että ikään kuin vanha häviää, kuolee ja uutta syntyy niin kuin sillä lailla. Ja sillä tavalla tämä asettaa niin kuin sitten sen oikein sen koloon, mitä tämä kuolema on. Että se ikuinen kadotus ja helvetti, niin Blavatsky sanoo, että ainoa todellinen helvetti on tämä maanpäällinen elämä. Ja jos katsotte maailmaa, niin huomaatte, että valtavat joukot ihmisiä elää aivan hirvittävissä olosuhteissa. Että jos vielä sen jälkeen tulee joku henkinen helvetti ja käristys, lieskat ja käristys ja hirvitys, niin ei se nyt silloin voi ajatella, että maailmankaikkeuden on luonut tai että tämän elämän on luonut joku todella pahantahtoinen olento. Kuolema ja siihen liittyvät asiat niin nykyaikana ja jo paljon aikaisemminkin, niin yleensä nykyihminen haluaa syrjäyttää, että ne on asioita, joista on hyvin vaikea puhua ja niistä ei haluta puhua. Ja meillä kuitenkin voidaan sanoa, että yhdistyksemme toiminnassa ja näillä kursseillamme niin nämä kuoleman asiat niin tulevat aika laillakin tutuiksi ihmisille, koska Esko Jalkanen, niin kuin minäkin, niin uskon tähän jälleen syntymiseen, eli ihminen on uudesti syntyvä henki, joka aina ottaa uuden ihmisolennon ja sillä lailla sitten kehittyy ja vie ehkä jossain elämässä jotain asioita, esimerkiksi lahjakkuuksiakin eteenpäin ja oppii näin kehittyen kohti täydellisyyttä. Fyysisessä kuolemassa tietoisuutemme alkaa matkan valtakuntiin, jotka ovat korkeampia kuin ne,
joihin menemme nukkuessamme. Unitilassa me olemme yhä tietoisuudessamme yhteydessä fyysisen kehon kanssa ja voimme palata siihen. Kuolemassa taas tämä yhteys katkeaa. Kuolemassa tietoisuus asteittain vapautuu fyysisen aineen raskaamista värähtelyistä, minkä jälkeen tapahtuu puhdistumisprosessi. Tässä puhdistumisessa eletyn elämän kokemukset kiteytetään viisaudeksi. Tämän jälkeen sielu tai tietoisuus voi mennä ansaitsemaansa syvään ja autuaaseen levon tilaan ennen seuraavaa jälleen syntymää. Kuolema on tavallaan läsnä joka hetkessä. Me kuollaan jatkuvasti. Fyysinen kuolema on vaan yksi osa tavallaan sitä kuolemaa. Me Asaselin tähdessä painotaan mortifikaation merkitystä. Eli pitäisi oppia tavallaan kuolemaa jo eläessään. Luopumaan tavallaan vanhoista tarpeettomista toimintamalleista ja psykologisista blokeista, mitä meissä on. No kyllä mä henkilökohtaisesti uskon, että ihmisen niin sanottu ydin jälleen syntyy, mutta me persoonina ei säilytä tai jälleen synnytä. Että tavallaan kuolemassa tavallaan se, mitä mä tässä oon, se tulee katomaan. Mun ruumis mätänee, siitä tulee ruohoa ja maata. Pohjimmiltaan mä näen, että kaikki on tavallaan jonkinasteista tietoisuutta, niin se pohjimmainen tietoisuus säilyy. Se, että mä tässä voin puhua sulle, niin tavallaan vaatii sitä, että meillä on joku yhteinen tietoisuus. Nykyään ihmisen pahimpia ongelmia ehkä on uupumus. Myös tämä valtava teknologinen kehitys viimeisten vuosikymmenen aikana on aiheuttanut sen, että monet herkät ihmiset kärsivät monenmoisista säteilyistä. Tarkoitan lähinnä nyt esimerkiksi tietokoneen ympärillä oleva sähkömagneettinen kenttä ja älypuhelimien kanssa seurustellaan ihan pitkälle yöhön asti. Ja moni herkkä sitten kokee tämän hyvin rasittavana ja silloin voimat loppuvat. Ja näiden fyysisten oireiden, jos sanotaan tämmöisten väsymisen ja uupumisen lisäksi, niin moni ihminen saattaa nykyään kokea erikoista tyhjyyden tunnetta. Eli huomaavat, että pelkkä materialistinen maailma ja tavaran kerääminen ja vaan ulkomaanmatkat ja seikkailut, niin matkalta tullessa kuitenkin ja tavarapaljouden keskellä, niin ihminen saattaa huomata, että kuinka tyhjää hänen elämänsä on ja jotain puuttuu. Ehkä materialismi on se pahin ongelma, mutta että siihenkin kyllä mä näen hirveän valoisana tulevaisuuden niin kuin kuitenkin noin kokonaisuutena ottaen, että nythän me eletään tämmöistä huikeaa murroskautta. Tämähän on niin kuin vesimiesajan, tämä on ennustettu ihan täydellisesti, mitä tässä ajassa tapahtuu. Tulee mieleen tämä Taru Budhan kohtaamista kärsimyksistä on nämä tietämättömyys, sairaus ja kuolema niin kuin sillä lailla, että nämä on nämä ihmiskunnan ainaiset ongelmat niin kuin sillä tavalla. Ja kuolemahan nyt tietyllä tavalla voi nähdä, että jos sitä ajatellaan, niin tämmöinen sota ja väkivalta yleensä, niin sehän on varmasti ehkä pahin ongelma. Nykyajan ja ennen kaikkea nykyajan ihmisellä on monenlaisia haasteita, kuten itsekkyys, ihmisten keskinäinen kilpailu, pinnallisuus, jatkuva informaation tai ärsykkeiden tulva, kiire ja niin edelleen. Voidaan sanoa, että haasteen tuo myös se ajatus, että
ihminen elää vain yhden elämän, jonka aikana on saavutettava mahdollisimman paljon. Tällöin vastuu oman toiminnan seurauksista on helpompi sivuuttaa. Ainakin yhdeltä kantilta sanoisin, että semmoinen niin kuin epäterve itsekkyys on yksi semmoinen suuri ongelma, että kaikki pelaa vaan omaan pussiin ja sitten taas toisaalta käyttää hyväkseen luonnonvaroja ja tämmöistä, jolla niin kuin tavallaan tuhotaan tätä yhteistä maailmaa. Pahimpia ongelmia ovat suvaitsemattomuus, ahneus ja rakkaudettomuus. Luulen, että maailma kaksinapaistuu kiihtyvää vauhtia. En nyt tarkoita pelkästään taloudellista eriarvoistumista, vaan henkistä. Voidaan nähdä, että toisessa ääripäässä lisääntyvät tietämättömyys, raadollisuus, rikollisuus ja näköalattomuus. Ja siitä joukosta saattaa kasvaa menetettyjä sukupolvia. Ja toisessa ääripäässä lisääntyvät sivistyneisyys, henkisyys, eettisyys ja usko parempaan tulevaisuuteen. Ja luulen, että siitä joukosta kasvaa yhteiskunnan tien näyttäjiä. Tähän väliin jää suuri enemmistö ihmisistä. He etsivät ja kokeilevat kaikkea, mutta eivät löydä rauhaa. Ja tässä suuressa joukossa on meidän toivomme. Uskon, että henkisyys nousee merkittäväksi tekijäksi yhteiskunnassa tulevaisuudessa. Me voitaisiin niin kuin palata siihen niin kuin peruslähtökohtaan, minkä takia aikoinaan teosofinen seura tai ruusuristikin on perustettu ja mikä on se yksi niin kuin keskeinen syy siihen on se, että meidän pitäisi vähitellen tällä planeetalla ymmärtää, että me ihmiset ollaan veljiä täällä keskenämme. Tässä on tämä yksi pallo, tämä on se meidän koulu. Meidän pitäisi pitää hyvää huolta tästä planeetasta ja meidän pitäisi veljellisesti ratkaista kaikki ongelmat, mitä on. Ne ei ole ollenkaan mitenkään niin vaikeita eikä ylivoimaisia, jos me vaan ajatellaan sitä veljeyttä. Mutta jos me ajatellaan itsekkäästi ja nationalistisesti omaa etuamme, niin sitten on vaikeaa, niin kuin nyt näyttää olevan. On olemassa niin kuin todella tämä suunnitelma ja ihmiskunnan tarkoitus, mutta toisaalta ihmisillä on tämä vapaa tahto. Ja joskus se tavallaan se suunnitelma ja ihmiskunnan tarkoitus toteutuu, mutta minkälaisten vaiheiden ja vaikeuksien jälkeen, niin se riippuu meistä ihmisistä, niin kuin sitä tavalla, miten me ponnistetaan sitä kohti. Uskon kyllä siihen, että hyvä voittaa aina pahan ja kun sitten, jos itse jokainen meistä lähtee tähän toimintaan, positiiviseen toimintaan mukaan ja tukee ja auttaa veljiä ja sisaria ja muuta luomakuntaa, niin tuo ajatus ja nuo teot siihen suuntaan niin vievät sitten maapalloa oikeaan suuntaan ja sitä kautta niin uskon, että meillä on hyvinkin valoisa tulevaisuus. Tulevaisuuden maailmaan liittyen luotan siihen, että ihminen on kuitenkin vähitellen kehittymässä myötätuntoisemmaksi ja kaikkea muuta luomakuntaa arvostavammaksi. Ja tätä kautta maailmasta tulee sopusointuisempi ja tasapuolisempi, eli kaikille parempi paikka elää. Tulee kyllä todennäköisesti olemaan jotain hyvin rankkaakin, luonnonmullistuksia ja muita vastaavia, koska ihmisiä on yksinkertaisesti tässä maailmassa niin paljon, että tämä maapallo ei sitä tule todennäköisesti kestämään. Tietysti se on tämmöinen tosi niin kuin optimistinen transhumanisti, niin sitten teknologia ratkaisee kaikki ongelmat, mutta teknologiakin yksin jäävänä on vaan muotopuoli, jos siihen ei liitä sitä eettistä kehitystä. Mä haluaisin nähdä, että tämmöinen just tietyn tyyppinen satanismi
nimenomaan tällainen niin kuin eettisessä mielessä tulee nousemaan. Että tulee ymmärretään tavallaan myös kuoleman kauneus, mikä on nykyyhteiskunnassa, kun me korostetaan hirveästi tavallaan meidän näkyvää ruumista. Tulee niin kuin fitness-selfieet jostain salilta ja tämmöisiä. Niin tavallaan ymmärrettäisiin se, että tämä tavallaan kaikki ruumiillisuus ja tämä on katoavaista, että keskityttäisiin siihen, mikä on oikeasti tärkeää. Ihmiset ei lopullisesti koskaan kuole, vaan ne siirtyy aina välillä näkymättömään maailmaan ja ruumistuvat sitten muodossa tai toisessa, että se on meidän näkemys ja tietynlainen se, mitä minä haluan kaikille toivoa antaa.